kesätauko pidetty, ollaan päästy Jyväskylään saakka. En tiedä mihin se Hellunderus jäi, tuolta se juoksee. Saaks me käännettyä tätä? Sieltä. Helpottiko? Joo. Rakko on tyhjä. Vettä. Vesipullot täytetty. Jep. Ja matka jatkuu. Ja kuski vaihtui. Joensuusta länteen. Laitatko ton biisin sen listalle? En laittanut, laita sen. Pitää laittaa. Kädessä ja... Tuli kuuma ihan. Meidän liikuntasuoritus. Kyllä on kunto kohdallaan kebreille, kun hengästyy saatana, kun juoksee 30 metriä. Ja meinas jo sattuu. Ai niitä on manuaali, eiks vaan? Joo, on se. Joo, selvästi. Sitten jatketaan. Joo. Läks kattoo vähän mihin päin mennään. Ei kai tarvii. Eikö? Eikö? No niin. 500 kilsaa ajettu. 4 pissataukoa. Tunti Ouluun. Hyvä buugi. Niinalla on vähän pylly kipeä. Mä oon rötköttänyt täällä välillä, niin mulle ei. Mä oon ajanut Jyväskylästä saakka. Joo. Mut Oulusta jatkat. Yes. Ei tunnu missään. Joo, löylyä lisää. Ei tunnu missään. Kohta ollaan perillä. Ihan just. Missä on? Vaatakin vielä pop-rockissa. Kello on 2. Ollaan Puhkemissa. No joo, on just radiotermi. Molempia haukotuttaa. Kohta aika takkausaukko ja mulla 6. pissatauko. Sä skippasit yhden. Mut nopeasti on mennyt matka. Joo. Hyvin. Vaihtuuko meillä kuski? Kyllä mä menen Ruotsiin just. Ai joo. Meillä on tavoite. Tavoite on Ruotsi. Joo, mä menen Ruotsiin just, eli katsotaan siellä. Mut nyt tarvii energiajuomaa ja apteekkia ja bensaa. Käytiin kebabit syömässä. Tai syötiin itse asiassa autossa. Joo, syötiin autossa. Haettiin vaan mukaan. Tää on tehokas tää liikkuminen. Ollaan oltu todella tehokkaita. Hätäisiä muikkuja. Kyllä mä sanoisin kuule. Joo, jos tosta lähtee kilpisiä. Nonni. Nyt on jännää. Tornionjoki. Niin, on täytyy parantaa. Wow. Ollaanko me nyt niinku, koska me ollaan? No ihan kohta. 10 metriä, niin me ollaan Ruotsissa. Jei. Jee! Nyt mennään. Me ollaan Ruotsissa. Ammattikorkeakoulu lukee tossa. Voiko olla vielä? Katos nyt, ei. Tää lukee vielä Suomen keskusta. Ruotsi lukee vasta tuolla. Ei se ollutkaan. Se oli väärä hälytys. Mentiin vasta Tornionjoen eli hupsista. Mä luulen nyt se on se. Niin, täytyyhän meidän. No joo. Se olisi voinut olla No se. mutta hyvä yritys. Saadaan jännittää vielä uudestaan. Kyllähän siinä täytyy Kato tulla tossa joku. Ruotsi 200 metriä. No niin. Noniin, laitetaan se uusiksi. Se on rajavartio. Laittokseen ja tullin noin. Ruotsin tull. Tull, kato. Tossa Sverige. No nu ska vi, nu ska vi föra till Sverige. Heja Sverige! Aj, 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 go, go! No inte nu riktigt. Finland är ju mycket bättre. Apua, sä silauduit saman tien Jo, förstas. Nu ska vi tala bara svenska. Hela reset. Resan, hur ska man säga? Jag är inte säker. Joo. Jo. Men var ska vi fara nu? Kato, täällä on Ikea. Hej, är där den där godis? Mihin me ollaan mennessä? Till den där godisbutik. Vart är den? Hej. Kan du kolla den här saken? En ymmärrä yhtään mitä sä Jag puhut. går dit och vi kollar den då. Mulle ei tapahtunut tällaista ruotsalaistumista. Kör inte på mig. Ihana. Hände det inte sånt här åt dig? Hur kan det vara? Noniin. Nu måste vi googla lite. Att vart ska vi fara och vart får vi godis? Inte den här, den där Candy World. Ei oo. Men hej, Haglöf, Brand, käydäänkö me nyt?
kurkkaamassa. Siellä tuskin on mitään. Ja sitten ei ole kellonajasta niin enää. Käydään vaan, me ollaan hyvissä ajoin. Kello on 3 ja meillä on mitä 5 tuntia vielä perille, eli me ollaan 8 perillä. Täytyy meidän vähän pysähdellä. Mut siis samassa aikataulussa me ollaan. Mut me ollaan Ruotsissa. Me ollaan ajettu nyt 9 tuntia. Aivan fresheinä. Sori, röystäs. Kaasukammius. Noniin, nyt me Se oli vaan Tornion sellutehdas. En minä. Nyt me lähdetään Ruotsiin kauppalle shoppailemaan. Nyt me on jo tovi ajeltu Ruotsin puolella. Rupeaa aika käymään pitkäksi. Tylsää työtä. Niin. Suoraan. Tylsää baanaa ja netti ei toimi ja Sauli ei voi soitella enää. Ja... Se on ihan hyvä välillä. Ihan hyvä välillä pitää pienistä saulitauko. Muistaa, että se kattoo tämän varmaan, niin ihan hyvä silti pitää pieni saulitauko. Joo, vielä olisi joku 4 tuntia jäljellä jotain tällaista suomalaista koivumettää. Vaikka Ruotsissa ollaankin. Niin tylsää baanaa. Muutamia vähän keltaisia puita siellä täällä. Mutta tämän viikon aikana ruskat varmasti tulee. Eiköhän ne Norjanvuoretkin nähdä jossain Ruskaa ja tuskaa ja ruskaa puissa ja paskaa housuissa ehkä. Apua. Ruskaa ja paskaa. Helenellä on kurkku kipeä ja se vetää tuosta sinkkiä siihen vauhtiin, että voi ollakin. Voi olla sitten shaibaa housuissa. Hyvä. Onneksi otti potan mukaan. Itse ei oo muuten yhtään mitään tamponia, mikä voisi laittaa pyllyyn. Sä pystyt ottaa ne analitamponit töistä. Joo, mä kaivoin ne, mutta yksi päivä just joku kysyi. Joo, ne tuli ihan. Siis Potilaalle kysyi niitä. Joo, oisit ottanut itsellenne. Ei tullut mieleen. Sellaista. Ei oo paljon liikennettä. Joo, ihan siis tosta oli varmaan toinen auto, mikä tuli yli vastaan. Toivottavasti ei vuorellakaan ruuhkaa, saada olla rauhassa ilman ihmisiä. Kaukana kaikista. Se on epätodennäköistä ruuhkaviikolla kyllä ihan vaan näin. Se on. Täällä me ollaan 2,5 tuntia jäljellä. Poroja näkyy, hirviä. Tai yksi hirvi. Yksi hirvikin näkyy, sitäkään on kerrottu vielä. Ja poroja. Kuski on vaihdettu. Ja sanoit 2,5 tuntia on jäljellä. Joo, hyvin menee, mutta menköön. Märkä sen lopun. Ai koko 2,5 tuntia. No ei sitten. No katsotaan. Mut yllättävän kevyesti on mennyt. Ihan tuntuu, kun olisi tunti sitten lähdetty ajaa. Eli kohta on viikko mennyt ja me ollaan tulossa takaspäin yhtä samaa. Eihän tässä kerättykään mitään, kun sit hups vaan aika meni. Kyllä me nyt yhdellä vuorella käydään. No se, käydään me muuallakin, vaikka saatana väkisin. Mutta mitäs me nyt tehdään tossa vielä? Mitä meillä on mitään kerrottavaa? Ei meillä ei oo mitään. Palataan suoraan. Mä haluan, no niin, heissan, täällä olemme. Mutta niin on nopeita meidän stopit kyllä. Me ollaan pikapinoja. Joo. Ei pick up, mut pika. Eikä pin up. Ei sitäkään. 1063 kilsaa on tullut. Kevyesti. 12 tuntia 40 minuuttia oltu ratissa. Mä oon rekkamies. Ja siihen pysähykset päälle, niin mitähän niistä tulisi 45 minaa yhteensä? Niin varmaan, ei kyllä kauaa olla kyllä. Ehkä jopa puoli tuntia riittää, koska... No, kyllä se varmaan 45, kun me äsken me pyörittiin bensa-asemaa etsimässä. Mutta me päästään kyllä perille tälläkin bensalla ja takaisin tullessa sitten. Tähän meillä on ollut 8 pissataukoa. Jotain sellaista. Itse me ollaan tehokkaita. Joo, hyvä meidän joukkue. Tää on mennyt niin kevyesti. Helluetaan sinkkiä täällä kurkkukipuun. Kuin paska. Ja no se on se, mikä voi seurata tästä sinkisyömisestä ja juomisesta. Jotenkin kun sitä pitää joka muodossa. Sitten teltassa tänä yönä ei välttämättä uskalla pierasta. Koska mulla on vaan yksi makuussi. Mulla on paska homma, kun se on kuraus. Pitäisikö mun mennä omaa telttaan nyt kumminkin? Laittaa vierekkäin vieteltä. Ai voi, paska No homma. mut hei, on hyvä, että on jotain jännitystekijöitä tälläkin reissulla, kun kaikki on muuten niin smoothia. Se on kyllä totta, jotain tästä tapahtuu. Joo. Yes. Palaillaan perillä, kuulemiin. Siellä näkyy Kebnekaisee vähän ja poroja. Kaiffareita. Joo, aivan nyt taas hukassa, että mihin suuntaan lähtisi. Joo. Asuuko ne vetää tolleen reunalta reunalle? Joo. Heippa. Minne mennään? Me mennään tonne. Nyt ei näy kyllä ihan just huippu. Se on Mutta pilvessä, vuoret mutta on tuolla. niin, se on vielä korkeampi tuolla mutkan toisella
perillä. Yhtäkkiä. Kevyesti. 14 tuntia. Ei edes tatu mihinkään paikkaan. Vielä. Katellaan. Me ei ole vielä käyty siellä vuorella. Niin. Mut niinku toi istuminen. Laskeutuuko se helikopteri? Pitäisikö meidän käydä lentää vielä? Iltalento. Aivan. Niin nyt jos mulla tos tohon kyytiin ehitty, niin mulla tos päästy tolla sinne perille ja sitten heti huomenna voin huiputtaa. Laskeutuuko se? Mut niin on nättiä. Siis täällä on ihan sairaan nättiä. Aurinko laskeutuu tonne vuorten taakse. Ja tuolla näkyy lumihuippui. Käännä kamera. Ja tää on täydellistä. Käännä kamera. Käännä. No eihän ne nyt näy tähän. Eihän ne nyt tähän näy. Mä en näe sitä kopteria, mutta sinne vasemmallehan se varmaan meni. Mut tuolla on vaaleanpunainen taivas tuolla. Kohta pitää miettiä, mihin me saadaan tuo. Nyt me käydään infos kysyä, että mihin saa parkkeeraa. Mut kyllä tekee onnelliseksi. Se on silmälasutkin. On vittu kaikkea. Ja korvatulpaskin. Mulla on aina nää. Mut se on hyvä, kun mä kuorsaan. Varoitin sua kyllä siitä. No niin, no sit mä otan nyt tänne. Mä otin ne vaan, kun sattuu olee siinä pöydällä. Nyt on teltta pystyssä. No se. Onneksi meillä on Helene täällä mukaan, koska ilmeisesti mä en saa telttaa pystyttää. No mä oonkin telttaa pystyttämisen pro. Siitä voitte tehdä, mutta... Mistä me nyt puhutaan? No monestakin asiasta. Siinä se on. Aivan brännäteltta. Mistä näyttää olla niin pimeätä? Ekaa kertaa käytös, katsotaan miten nukkuu. Mutta en osannut kiilojakaan laittaa oikein. Olen kilsatolkulla vaeltanut, mutta pieleen menee. Ensi kerralla menen yksin, ei kukaan huomauttele, ettei väärin. Mitä tässä oikeesti kysyy? Niin, joo. No ei, mutta jos on pitkään, niin... On. Niin se, varmasti ihan asiaa puhut. Mä oon vähän tällainen huoleton. Mutta en mäkään tietäisi, jos ei mulle joku muu olisi opettanut. Kaikki sinne päin. Niin se on niin justiinsa. Sitten... Toihan on vielä parempi aina, jos ton saa johonkin puuhun, niin että se on niinku tavallaan... Nyt me ollaan valmiit nukkuu. Ootas, au! Ei olla, mulla on vielä takki päällä ja tyyny puhaltamatta. Ja... Ootas, nyt laitetaan täältä. Näkyykö meitä? Valoa näkyy. Mun vuoden eka telttaja. Hellulla on jo useita. Tää on meidän eka yhteinen. No eka yhteinen yö ikinä. Niin. Ei me oltu hytissäkään samassa silloin. Niinpä. Mutta nautimme. Mitähän täällä on lämmin? Sopivasti. Se on lämpötila, sanoisin. Voin tarkistaa sen täältä. Tuolta. 10. No niin. Haluatko kuulla meidän korkeuden? No kerro. 479. Sanoa, että se ei kyllä päätä huimaa. 479 on meidän korkeus. Mitä sä nyt kauhuut? Tyynyn täytän, unohin täyttää sen. Eikö sulla ole tyyny? Miten sä pystyt nukkumaan? En mä nyt tarvii, se on rinkassa. Niin... Ai mä en pysty nukkuu yhtään se. Mä oon tämmönen vitun prinsessi. Itse mä ei voi minkään. No palataan kohta, kun täällä on iltatoimet tehty. Hellulla on iltalääkeaika. Joo, mä en kyllä lataa puhelintakaan vielä. Mä lataan. No on, se on, kato kun on vanha, niin on vanha. Minkäs teet? Mulla on täällä joku nuotion kuva perkulle. Täällä on nuotiopiste ilmeisesti. Joo.
Hei, mähän menen ulos tästä teltasta. Pitäisikö me laittaa ovi kiinni? Kato nyt. Apua. Kato, mä oon niin pitkällä ilman kohta. Mä tuun ulos täältä. Meidän luukut auki. Sitten. Vieläkö se jotain? Kaikkea. Ja saatana koko elämä täällä. Kaikenlaisia laturipiuhoja. Mä en kyllä nyt ehkä lataa puhelinta, mä otan sen lentotilaan, mutta mä lataan kellon, kun siitä loppuu akku yön aikana. Hän on kun lähes jonnekin 3 kuukauden vaellukselle. Miten niin? Joo, me tultiin 100 metriä autosta. Kyllä silloin pitää jo kaikenlaista. Mulla on näitä lääkkeitä jo helvetti kassilla. Mitä me nyt etsitään? Bafysiini, wannabe bafysiini. On oikeesti se kurkkuseni kipeä. No, aamulla se ei oo enää. Joo. Hyvät yöunet ja kaikki on aamulla paremmin. Mun pissapaperitkin on varmaan täällä taskus. Ne pitää ottaa, koska jos tulee pissahätä tai tulee nuha. Sinne taskuun on. Noin. Sitten mä en tiedä mihin mä laitoin niitä puhelimia. Ei tästä tuu nyt mitään. Iltaa. Noniin, yhteenveto. Oltiin reippaita tyttöjä ajamaan. Nähtiin poroja ja hirvi. Ja niin. Oli siinä. Kaikki meni kuin rasvattu. Syötiin autossa ja pissatauot. 2 nopeat kauppataukoa. Nyt ollaan missä me ollaan? 21.4. 10 kellolla Nikkaluoktaan pistämässä päätyy. Uusi teltta on kasattu. Ja kerettiin Valosalla kasaan teltta. Se oli hyvä. Ei saada 10 lämmintä. Hyvät yöunet. Aamulla ei ole mikään kiire. Heräillään rauhassa ja sitten 19 kilsaa huomenna. Tuolla on ihan keittiöt ja kaikki, missä tehdään aamupala. Sauna ja vessa ja suihku ja kaikki löytyy. All good everything. Hyvää yötä. Heidoo. Huomenta. Huomenta. Mä nukuin niin hyvin. Mä nukuin perus, eli hereillä vähän väliin. 2 kertaa sato yöllä vettä. Mä sanoin, että kaatamalla. Helena sanoi, että ei niin kaatamalla. Kurkku on kipeä, tai se on semmonen klöntti, mutta se ei meitä estä. Me jatketaan silti. Oi vitsi, on hyvät unet kylällä. Sitten aamupalalle jääks teltta tähän siksi aikaa ja sitten. Joo, kuivumaa ehdottomasti. Tää on ihan märkä. Niin on. Mut ei sisältä. Mukavaa. Joo. Tänään lähtee askelten kerääminen. Hissukseen, että mä saa mitään, tai ei toivota nyt kuumetta tähän enää. Kiitos, kurkkukipu ja pieni nuha riittää. Mä sanon, että juo mun luuliemijauhetta. Vittu, mä juon mitä vaan, saatana, ihan sama, laita mulle mitä vaan, niin mä juon. Kerätään sulle jotain sellaista pakurikääpää puista. Lähdetäänkö me aamupalalle? Joo. Silleen kello on 7 aamulla. Sanottiinko me sitä? Kai nyt on, ei 9 tunnin yö. 5 yli. 9 tunnin yöunet. Kelepaa. Hellu kuivaushommissa. Hän on niin tarkka tyttö. Mä olisin heittänyt vaan rinkkaa ja menoksi. Painaa aika paljon enemmän kuin No sekin. ja sit se ei ole huoneella meille kauhean kuiva. Tai siis tänne oikein. Niin hyvin kuin voi, niin se kuivataan. Mä en tiedä, miten mä olisin pärjännyt täällä ilman sua. Hyvin se olisi pärjännyt. Joo. Sellaista.
aamupalalle. Onneksi meillä on tämmönen pesuvati, missä voi kantaa. Hän on kyllä varautunut maailman loppuun. Aamulääkkeet naamaa. Mehän mennään syömään keittiöön. Ei missään ulkona syödä. Täällä on kyllä hyvät fasiliteetit. Vielä. Meidän täytyy tehdä meidän päiväleivätkin. Joo, voisi olla, että en mäkään syö aamupalaleipää, koska... Ei kun leipää, mä syön mitään puuraa. No mä ajattelin vaan, että tästä riittäisi sitten lounasleivät tonne matkalle ja sitten takaspäiväksi. Sieltä saa kyllä varmaan ostaa tuolta. Mä mennään juosta. Mä sanoin, että minä en. Mä otan jotain. Musta tuntuu, että mulla on ihan silmät murautunut umpeen. Aika lähellä. Aika usein. Ei oo kaukaa haettu. Mikähän juttu se on? Oi. Kyllä täältä hyvä olla. Mä oon lähtövalmis, hän ei todellakaan. Tässä on varmaankin sellainen juttu, että multa puuttuu puolet kamoista ja Helenellä on kolmen kuukauden kamat mukana. Eikä oo. Ja hän on meidän ruokavastaava. Mulla on saatana apteekki, se on tässä suurin ongelma. Kenttäsairaala. Se osattu. Seuraavaksi hygienia ja lääkitys ja korjausasiat. Tällä on 10:15. Täällä me ollaan parkiksella. Kohta lähetään. Tai heti kun hän on valmis. En tiedä onko se kohta, mutta tämän päivän puolella. Mikä? Lähtö. Joo, toivotaan. Kyllä siihen nyt. Tää oli reilu jako, että mulla on teltta ja sä hoidat ruuat. Nyt me lähettiin vihdoin. Mulla 23 kiloa rinkaspainoa ja Niinalla 20. 43 kiloa 3 päivää, riittääköhän? Kurkku kipeä ja pikku flunssa, mut ei se mitään. Here we come! Roppia naamaa ja silleen. Rinkka painaa kyllä niin saatana samperisti. Mä en tiedä mitä meillä on. Ruokaa. 3 päivää ja 43 kiloa. Joo. Ei oo järkeä tässä hommassa kyllä. No, se on sellaista. Mut kaikki on tarpeellista. Ihan varmasti. Ei varmasti oo, mutta sit silti jotain unohtunut, mikä olisi ollut tarpeellista. No se etenkin mulla. Vähän pakkasin vartissa ja oli valmis. Odotin sua 1,5 tuntia. Mä olisin voinut niin. Tää on tällaista. Mut 360 metriä käveltiin jo. Wow. Enää Melkein perillä. 18,5 reilu jäljellä. Sakko hei. Meillä on lounastauko. Täällä on ihan sikan porukkaa, koska tuosta lähtee veneet. Varmaan 12.30 puolen tunnin päästä ehkä. 13.30. Ai oliks vasta? No sit vasta 1,5 tuntia. Elektrolyyttijuomaa ja leipää ja kastrapukeittoa. Kunhan syödään ne orasin näytteet pois. Mut siis nyt on upeat maisemat. Siellä näkyy ekoja vuoria. Niin on nättiä. Tulee ihan sellainen onnellinen olo. Mut ekat 5 kilsaa on kävelty ja toi oli ihan tollaista hiekkatietä. Eikö mitä toi on? Hiekkapolku. Ja pitkospuita. Lasten leikkiä vielä. Eikä ole olo pahentunut. Mut eikä tää reittikään tässä pahene. Ei tänään. Ei varmaan. Meinaatko sä, että huomen pahenee? Joo. Meinaa vaan, että kunhan ei tämän päivän takia tule sitten kunnolla nouse se kuuma.
Mutta tuosta saa venekyydin. Mutta tuolla on Kebne. Tuolla. Kyllä täällä on paljon porukkaa. Lennättiin täällä. Kelpaa. Lounas syöty. Hellu oli laittanut kaiken meille valmiiksi. Tää on ihan mulle all inclusive loma. Joudut ihan itse kantaa oma rinkkas kyllä. Joo, mutta ruuat tehdään valmiiksi ja elektrolyytitabletit on ja... Kaikki on valmiin. Tarvii miettiä mitä sen kun kävelee vaan. Heissan. Hiljasta pitää. 10 kävelty tälle päivälle. Puolesvälissä tai ylikin. Mutta Hellun jalan lepuutustauko. Hellun jalat on tulessa. Toinen vaan. Toinen on ihan hyvä. Toinen jalkapohja polttelee. Siellä on joku juttu. Tettiin istuskelutauko. Hirveä vauhti meillä on kyllä ollut. Kyllä 2,5 tuntia. Eli 2,5 tuntia jäljellä. Mitähän kello on? Onko sulla kello? 13.46. Eli 5-6 aikaa me ollaan perillä. Mä oon koko ajan ajatellut se, että 6, jos ollaan, niin se on hyvä. Se on tosi hyvä. Tehtiin vielä hengailla. Ja mennä ajois nukkumaan, koska meidän pitää 6 kyllä starttaa. Katsoa kaikki kamat ja kaikki silleen valmiina. Ei silleen kuin tänään. Ei todellakaan, vaan reppu on pakattu. Ei silleen, että pakataan 2 tuntia. Ei. Mut kyllä se oli hyvä, koska kaikki on valmiina, kaikki on mietitty. Nyt vaan, joo. Kunhan kaikki menee niin kuin mun mietitty. Ja meneehän ne totta kai. Mikä vois mennä pieleen? Vähän luuliemijauhetta vielä illalla. Ja... Onko meidän mukana se? On. Ei mulla nyt turhaa 23 kiloa. Mä en tiedä mitä mulla on. Mitä kahvakuulia pakannut kuitenkaan mukaan. Kaipaat haastetta. Joo. Kyllä. Mä en tiedä mitä mulla on, kun mulla on 20 kiloa ja mulla ei ole ruokaa yhtään. Mut varmaan jotain tosi tarpeellista. Tärkeetä, joo. Joo, sellaista. Täällä me ollaan pöpelikös. Pöpelikös. Tällaista. Kitukasvusta mettä. Ihan kuin Lapiskin Suomessa. Meikäläinen se ei ole yhtään kitukasvuinen. Saatana joka suuntaan löytyy kyllä pituutta Lopeta. ja leveyttä. Höpö, Ei höpö. yhtään kitukasvuinen. Höpö. Hyvillä ravinteilla on menty. Mut 20 on lämmintä. Aurinko paistaa. Ei voi valittaa. Kelien puolesta. Huomenna näyttää huipulle 0 ja 13 metriä sekunnissa tuulta ja ihan sumuu. Hei, tiedätkö mikä olisi makee? Tommonen liitovarjo. Sieltä vaan hyppää alas. Tulee sillä alas. Säistyy polvet. Vitsi, se olisi makeeta. No mitäs me järjestetään sulle Sen pilven läpi sieltä. No eihän nyt osaa, mutta kyllä se aina alaspäin tulee. Se, sinne ei jää, jos sillä hyppää. No just sä kerroit, että sä oot hypännyt laskuvarjoihin. Se on vissiin vähän eri kuin liitovarjo. Enkä mä ehkä sitäkään sille yksinään osaisi. Mutta se olisi vaan ihan tosi makeeta. Pulkkamäkeä alas. Joo. Se voisi olla aika jännä kokemus. Jäädä aika lyhyeksi myös. Nonni, heippa. Ja matka jatkuu. Ja mikä on? Missä me ollaan? Kebnekaise. Mitä? Sinnekö me mennään? Joo. Ajattelin, että me mennään Telekalliolle Hamariin. Joo. No maisemat on aika samat kuin Hamarissa. Niin. No, se riippuu mitä on eväänä. Tarpeeksi juotavaa, niin sit se on, voi olla sama. No, ihan jees. Aivan jeppis. Tällaista ryteikköä tää nyt on. Niin. Kilsasta toiseen. Me ollaan 14 kävelty. Mä puhun kameralle, mutta voit säkin vastailla. Mitä? Se vaan kun mä vastailen. On, totta kai. Se on kiva. Mut tällaista peruslappi-maisemaa. Ei näin vuoria. Ei näy oikeastaan muuta kuin kitukasvusta koivu.
On täällä tavallaan vuoro. Ja Hellun perse, niin hyvät on maisemat. Nyt ei tullut kameralle. Mä voin harmi. Harmi. Harvemmat verkon. Nyt ihan keposet 5 jäljellä. Tää on mennyt kyllä niin iisisti tääkin matka, että... Oho, nyt mun naama. Ai niin, mulla on tehnyt juokka vähän kovempaa. Apua, mihin tää? Löpö. Me ollaan Fjällstationilla Kebnekaisella. Mä kävin laittaa teltan pystyyn ja Hellu laittaa ruokaa tuolla huoltorakennuksessa justiinsa. 19 kilsaa tuli tälle päivälle. Kello on nyt 7 illalla. Käytiin juomassa oluet tuossa päärakennuksessa ja seuraavaksi ruokaa ja saunaa ja sit nukkuu. On ollut tosi jees päivä. Helenellä vähän jalat kärsii. Toivottavasti ei sen enempää. Vähän väsyttää. Mutta oli kyllä tylsää baanaa, siis Samperin tylsää baanaa. Tuollaista kinttupolkua, missä oli vaan kinttukasvusta koivua. Hyvä kuvaa. Näin. Niin ei kyllä missään mitään, jos tulee jollain muulla kulkuvälineellä tänne kun kävellen. Siis ihan tosi tylsää. Tosi tylsää. Telttapaikka maksoi 35 € per nuppi per yö, eli 140. Me otettiin nyt 8 yöksi. Ajatus on, että aamulla sieltä tulee joku. Hei. Aamulla jätetään kamat tuohon teltalle ja sitten lähdetään vaan vallottaa Kebne. Ja sitten siellä on illalla kaikki valmiina, kun tullaan takas. Oh. Mut sauna on ihanaa. Vitsi. Kaljaa ja saunaa kuulostaa kivalta vaellukselta. Joi, nyt on vatsat täynnä, parempi mieli. Hellu on huolehtinut meille iltatrinkit, cocktailit. Seuraavatkin vielä. Ei tää lopu tähän. Täällä on kuin jossain yläasteen luokkakokouksessa täynnä 16-vuotiaita. Mikä sulla on fiilis? No, rehellisesti. no siis on hyvä fiilis siitä, että tänne asti niinku, varsin kivuttomasti siis silleen, että pienillä pysähdyksillä pärjäs hienosti. Viimeinen kilsa tuntuu olevan jo sellainen, että toinen jalka tulessa, mutta nyt kun on perillä, niin on vähän nuutunut olo ja nokka tukossa ja semmoinen, että en tiedä onko vähän lämpöä vai ei, mutta lämpömän tästä. Eli luuliemet. Häh? Luuliemet. Joo, ne on sit saunan jälkeen, on iltatee. Ok. Noniin. Mut tänne saakka päästiin. Ja tämä ei jää tähän, vittu sinne ylös mennään. Siellä on se päärakennus. Kyllä. Sitten äkkiä vaan peseytymiset ja ulkakaaleja. Kyllä, just näin. Hellulla on taas kaikki hukas. No vittu, äkkiästi itku tulee kohta. Tiedätkö, mulla tulee helvetillinen hiki, kun mä etin. Mut jos ne oli sun kädessä. Tähän mä ne heitin. Ettei ne siellä alla. Tossa. Tossa. Kiitos. On semmonen, että jos taas käynyt viikkoon suihkussa. Just oot käynyt saunassa. Joo. Se on tää vissy. Nyt tuntuu siltä, että sillä kesämakuukussa on pärjäisi. No niin, en tiedä.
naurattaa tää mun saatana räpiköitä. Ai jumalauta. Onko vähän enemmän vielä häädät? En oo ihan varma, et voiko. Joo, se oli sellainen päivä. Ai nauhoitatko sä? Joo. Kiva. Tämä todellista. Tää on tätä. Et sä otit uuden paperin sentään. No joo. En ole ihan varma mihin se panna meni. Kyllä mä ajattelin, että on jo aika ottaa. Ne daksattaa nyt. Joo. Ja mä ajattelen kanssa, että se oli aika käytetty se edellinen. Joo. Täytyy sanoa, että nyt on aika loppu. Nyt untapalloa, 5 herätys. Mä luulen, että tulee uni. Sulla on taas suus jotain. No kurkku kun sattuu, mä laitan taas lääkkeen. Mä oon koko ajan imemmässä jotain. Semmonen reissu tämä nyt on. Oi. No niin. Good night. Good night. Good night. Sov gott. Ei se ollutkaan vielä siinä. Ei, luulit vaan. Semmonen homma, että mulle vähän sanottiin, että mulla on kyllä kaikkea, että mulla on ihan liian paljon tavaraa mukana, mutta ettepä arvaakaan mitä. Joku poikaraukka veti käteen, siis puukolla. Ja sille tuli haava ja Mä oon valmis nukkumaan. se poikaraukka meni ihan valkoiseksi, se oli siellä pöydän alla, kun hän oli menossa pyörtyä. Aika pitkään me Niinan kanssa oltiin sitä mieltä, että me ei todellakaan sanota yhtään mitään, me katsotaan vaan, että mitä hoidetaan. Me ollaan vaan ihan muina marttoina. Ja no, kyllä siihen tuli jotain aikoisia, mutta se näytti just siltä, että nämä kaivaa tai sidetarpeen. Tai sitten minun jalomielinen ja hyväsydäminen luonteeni ei ottanut periksi, vaan mulla oli pakko käydä kysyä siltä pojalta, että saaks me nähdä millainen se on, että mulla olisi haavaliimaa tuolla, koska mitään mulla nyt ei olisi. Ja olihan se semmonen ihan kunnon vekki, että ei tarvinnut tikata. No ei, se ei varmaan olisi haitanut, vaikka se olisi tikattu, mutta sen nyt saa tässä tapauksessa siinä liimallakin varmaan. Koska meillähän olisi ollut myös ne välineet. Olisi, mutta en mä nyt siinä tuossa yleisön edessä. Ja se on semmoinen, sit jos mä oon vuorella on pakko, niin sit mä vasta teen sen. Mutta niin, tuli tarpeeseen, minun kaikki on mukana. Nyt on yksi haavaliima käytetty, mutta mä olin väärässä. Vielä jäljellä. Toivotaan, ettei tule käyttöä. Niinpä. Mut näin siinä käy, kato, on kaikkea on hyvä olla ja sit tarvitaan aina välillä. Se on just näin. Piti vaan kertoa, miten sankarillisia me ollaan. Siis sinä. Mä pidin sulle taskulamppua. No, se on ihan yhtä tärkeä tehtävä. Mä olisin muuten voinut haavaa sen sormetkin yhteen näin. Sit se olisi ollut aina vaan. Se olisi ollut mahdollista. Se olisi ollut tämmönen tuseeraus, ikuinen tuseeraus. No niin, nyt nukkumaan. No niin, hyvä. Hyvää huomenta. Se on tiistai, keskiviikko. Tiistai. Se on ihan lomalla, kun se ei tiedä päiviä. Me ollaan taas täällä luokkakokouksessa aamuntalla on nyt vähän hiljainen, kun osa porukasta lähti. Kello on 5.49 jo. Herranjestas, me tulee kiire. No, vaikka nyt lähettäisiin 6.30, niin ei ole maailmanloppu. Täällä ihan lähetään, niin sen aikaisemmin ehitty. Hellu on tehnyt meille hotelliaamupalat. Se on kyllä niin hyvä palvelu täällä Vuoristomajalla ja muutenkin. Hän ei ole nukkunut yhtään. No onpas, mä nukuin melkein 2 tuntia sitten loppujen lopuksi. Onko se mitään? No se ei paremmin, on se mitään. No, mä heräilin yöllä, kun hän niiskutti ja mietin, että en tuu päästää huipulle. Kyllä mä lähden. Mut nyt se ainakin esittää, että vointi on ihan ok. Kyllä mä lähden. Mulla ei ole kuumetta missään kohtaa noussut, joten mä lähden. Joo. Nyt musta tuntuu, että sä oot mun vastuulla. Liike on lääke. Miten se meni? Sellaista. Mut aamupalat naamaa ja sitten lähtö. Keli on aika sumea. Mut ei saada vettä. Se on aina hyvä. Mä lähdin viemään meidän aamupalakamoja telttaa. Ja täällä sataa. Voisi sataa enemmänkin, mutta täällä sataa. Ei paras huiputuspäivän keli.
Mut näillä mennään. Oi, hengästynyt. Pakko ottaa pari puranaa tuolla teltalla. Kroppa on kyllä yllättävän väsynyt eilisestä. Mutta ehkä tästä taas vetreytyy. Mutta oikeastaan kellillä ei mitään väliä. Kunhan Hellu pääsee huipulle. Se on kyllä siitä, mä oon nyt vähän huolissani. Se on aika tosi kipeä. Nyt tulee puroyditys. Ai samperi. Voi perhana. Tuolla on meidän maja, missä on ovet Sepposen selällä. Sepposen selällä meidän matalamajamme. Katsellaan, kuin pysyy kuivana. Mutta 14 tuntia niin tää on ohi. Toivottavasti ei satu mitään matkalla. Tää menee silleen sujuvasti 7 tuntia sinne, 7 takaisin. Sillä ei mitään väliä, vaikka satais vettä koko ajan. Sillä ei mitään väliä, vaikka me ei nähtäisi maisemia. Kunhan me nyt käydään siellä huipulla. Kunhan voi sanoa, että on käynyt siellä huipulla. Ja onhan tää nyt aika luksusvaeltamista, kun tietää, että kun tulee takas, niin kaljahanat on auki ja lämmin sauna odottaa ja pääsee suihkuun ja saa syödä sisällä ja tuossa on ravintola, vois melkein mennä sinne syömään. Niin ei tarvii syödä sateessa teltassa. Tää ruotsalaisten vaeltaminen on vähän hassua. Suomessa on tällaisia tunturimajoja, mutta en valita. Kelpaa ainakin tällä kelillä. Eikä mun muuta pitänyt ottaa kuin ne buranat mukaan. Ja se puhelin, mikä mulla olikin, sitähän mä lähdin hakemaan. Mut se mulla olikin. Mut hyvä reissu tästä tulee. Jotenkin hassua ajatella, että 9 kilsan päässä Kebnekaisesta. Taas yksi unelma niin lähellä. Vuosia haaveillut, mutta täällä sitä ollaan. Meillä on vaatteiden vaihtotauko. Tässä on 3 kilsaa tultu. 6 enää jäljellä. Nyt on 1/3. Miltä tuntuu? Jalkaa polttaa? Joo, ei muuten mitään. Hyvä. Toinen minkä mä otan, niin mä otan tän, ettei toi kaulaa paljon. Mulla on sellainen polvisuojat. Joo, ei tarvii. Ei mitään polvistuntoja. Hyvä. Tää voi olla ihan niinku tän korkokivun kannalta hyvä. Joo. Ja onneksi sulla on sauvat. Joo, se tuli. Mulle ei oo. Mä lähdin ilman. Eihän tässä nyt muuten tähän asti olisi mitään sauvaa tarvinnut. Mutta vähän saa pidennettyä sitä väliä, että tarvii pysähtyä tuon jalan takia. Jep. Silleen hyvä. Mites? Vedettiin mä tän nyt. Tuolla on jo korkeut 1123. On ollut vähän kiipeämistä. Kut vasta yhdellä lyhyellä paussilla, kun Hellu vaihtoi housut. Niin siis yllättävän kevyttä. Tai nyt kevyttä. Kyllähän tää hengästyttää ja hiki tulee, mutta se, että ollaan jo puolessa välissä, niin niin tosi jees. Hyvin menee. Mutta venkä. Meillä on täällä Helenen laulupotpuri. Viihdyttää meitä. Vielä lauluttaa. No niin, anna tulla. Mä haluan viihdyttää, sua kiihdyttää, tehdä sitä aina vaan. Ja sit on vandraren här ingen rejokko. Vandraren här lite flunsen på, med hon går en dag. Mitäs vielä? Ei muuta. No niin.
Tuo on kyllä pitkä ja kivinen tie. Vedellään tosi vähän omia polkuja. Hei, enkeli vierellä syö. Mihin tää nyt liittyy? Pitkistä kivisistä tiestä, niin Jaa. mä puhuin senkivilaulusta. Kyllä tässä nyt jotkut voimat on meidän puolella, kun säkin vedät noin kovaa. Meillä on korkeutta 1449 ja kohta 6 kilsaa kävelty, niin 3 kilsaa enää suuntaansa jäljellä. Mäki kyllä näyttää vähän jatkuvaa. Tiedän näkyykö tuota luokkaa tuolla kaukana. Me lasketaan paljon, se nostaa entistä. Tuolla. Tuolla on eka, katos menee just. Eli tonne ja sit lähtee varmaankin alas. Eli tonne jonnekin ihan sairaan korkealle. Nyt mulla näkyy sormetkin täällä. Mutta meidän reidet jaksaa. Vähän puskuttaa, mutta ei pahasti. Tää on tällaista. Joo. No eihän sitä kamerassa näe, mutta Käännähän ympäri vähän. melkoista nousua. Joo. Mut tulee kyllä kylmä heti kun pysähtyy. Joo, se oli nyt pakko jatkaa. Mulla on nenä vuotaa. Mutta ei me vikoja ollaan tuo vielä vaikka kuin monta. Ja matka jatkuu. On kyllä loputtoman tuntusti. Kiveltä kivellä hyppely. Kai tääkin joskus loppuu. Sitten mennään alas ja sitten mennäänkin taas ylös. Mut sellaista se on. Ja sitä olisi helppoa, niin kaikki olisi täällä. Ja asioiden eteen pitää nähdä vähän vaivaa. Tuntuu paremmalta sit huipulla. Ei sitä helluu näy, kun on niin sumussa. Mut kyllä se sieltä tulee perästä. Loputon on. Ei Helenekään enää laulata. Ja yhtäkkiä me ollaan perillä. Siis ekalla huipulla. Niin. Sitten alas ja sitten takahuippu. Sitten taas tää homma. Ja vähän enemmänkin. Ja sit vielä takas. Mutta ei se ollut loputon. Se ei ollut ollenkaan loputon. Rupesi vähän tuuleen ja sitten täällä on tällaista. Mitä tää nyt on? Lunta. Ja täällä on lukioporukka. Helppoa ja kivaa. Korkeutta meillä on nyt 1709. Siellä menee Helena. Hellu ja hänen sauvansa. Koska mullahan niitä ei oo, niin me ollaan 500 metrin päässä huipussa. Ehkä. Mä edelleen pidän semmosen ehkä. Aiku röyhtyttää. Musta tuntuu muuten vaan ihan vitun pahalta.
hetkittäin kyllä kiroiluttaa ja miettii, että eikö tää lopu ikinä. Ja miksi tänne on lähdetty. Onko sun paperia? Mä en löydä mun nenäliinoja. Tee tämmönen. Ei kun se on vaan ihan vettä mitä vaan tip. Ei tää... Hyhi ihan. Mulla ei paperia. Sulla on vessapaperi. Se jossain hevon kuusessa. On se kyllä. Voi Ootas, mä olen vielä edes puolessa välissä, mä voin sanoa, että höpötän täällä yksikseni. Että tää on ylivoimaisesti rankin suoritus, mitä mä oon eläessäni tehnyt. Tulee vaan kirosanoja mielessä. Tää ei oo mikään tunturi, tää on vuori. Siltä tää tuntuu. Anteeksi. Mä en nyt tänne tullut luovuttaa. Me ei ole tultu tänne luovuttaa. Me ollaan ihan just huipulla. 400 metriä. 400 metriä. Ei paha, ei kuulosta. Istutaanko ihan hetkeksi? Mitä? Ekan mökki. Tossakin sanotaan, että en jätä mitään muuta kuin jalanjälkiä. Täällä on paljon semmosia, ketkä ei saa lukea selkeästi. Maisemat on huikeet. 2 ton. Kannatti kiivetä. Eikä me tähän jäädä. Ehkä ne on tossa 200 metrin päästä vielä paremmat. Vielä vähän sumuisemmat. Kello on kilahti just 2 tonnia merenpinnan yläpuolella. Ja mä en tiedä paljon meillä on jäljellä, mutta ei voi olla enää paljon. Mitä? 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 Helen ei näy hallusinaatioita, vaan se ei näe mitään. Se rupeaa sekoamaan. Mä rupean olemaan vähän huolissani hänestä. Hän on normaalistikin vähän outo, mutta jos hän rupeaa kyllä olla. Mä en tiedä miten mä saan hänet pois täältä. Ei jumalauta. Ihminen on saatana hullu. Onks kaikki hyvin? Ihan niin hyvin kuin voi täällä olla. Et mä näe senkään vertaa. Ei perkele. Enää vähän reilu puolet. Niin, takaskin pitäis päästä vielä. Mä oon vähän väsynyt vaan. 6 tuntia tarvottu. 6 tuntia jäljellä. Jee, vähän. Joo, ei. Koska se vanjat soi. Joku vessassa. Eikä edes kaukaa haettu. Ei oo edes kaukaa haettu. Alkaa vähän vitsit välissä. Paranee vaan. Tää on vähän kuin ilmanen känni. Tai siis ihan ilmanen on johtanut oikeastaan mitään. Ei enää paljon. Mä oon sanonut näin viimeisen 2 tuntia. Mutta sit ei enää paljon. Otatko sun repu? Tää. Mulla on oma. Jaksaks kantaa? Jaha. Vähän näyttää hyytyneeltä. Se on ehkä ihan suoritus huippukyvyssä. Huippuissa on, mutta
Pääsee sitä ladallakin. Ollaan huipulla. Täällä tuulee ihan sikana, kun jalat tärisee, koska mä pelottaa niin paljon. Tuossa on siis suora luiska Norjan puolelle, ja jos tosta liukastuu, niin se on sitten soronsana siinä. Mä oon täällä maan tasossa, hellutus seisoo vieressä, sitä ei jännitä yhtään, mä oon ihan paskat housussa. Tää tossa kuulisti on vaan, missä se on, ei sitä edes näy. Tähän mä olen. Siellä on. Joo, tuolla on Ruotsi ja tuossa on Norja. Kumpaanko? Ja niin, otahan fiilikset. Häh? Fiilikset. No, et vittu. Fiilis on semmonen, että tein sen saakeli. Fiilis on aika pirun hyvä siitä, että olen täällä tänään tässä kondiksessa näistä lähtökohdista. Niin olen kiitollinen mun propalle, että se kesti. Ei jos pumppu vielä prakannut. Sitten propa prakas ravikon. Me oltiin huipulla. Me oltiin huipulla, me tehtiin se. Elämäni raskain ja pelottavin kokemus. Siellä näkyy huippu. Siellä me oltiin äsken. Muista, että sulla ei ole nastoja. Mitä? Muista, että sulla ei ole nastoja. Ei oo. Niin muista, että ei oo. Ei meillä kerta riitä. Pitäis nähdä. Saatana. Herrat se kuvaa. Hän kirjoittaa nenällä tekstiviesti. Sormet ei pysty vaivaa hanskoja ja ne ei ota. En nyt sanoisi, että hyvin menee. Tää vaan katso, ettei enää paljon. Siis me justiin uudestaan valehuipulle, koska hetkeksi kirkastui. Ja nyt kun me tultiin tänne, niin näkyy ihan sairaasti. Ei yhtään mitään. Mut sen on pakko kirkastua vielä uudestaan. Me ollaan täällä vaan loppuilta. Rupeaa tulla kyllä vähän kylmä. Helene on käynyt kakalla huipulla. Ei nyt ole tuolla. Mutta täällä on huipulla. Kuinka moni on käynyt kakalla Kebnekaisella? Hei, tämä on... Hellu halus huohottaa Tää on kameralla. huohotuspuhelu. Viimeinen nousu tehty. Sitten on enää pirustin laskua. Ei nyt niin paljon. Pikku nousu perillä vielä kaljasta. Ei muuta. Teltalle pitää nousta vielä. Totta. Paska, miksi me valittiin sellainen paikka kuin Mainea. No. Ylämäkeen vedettiin. Mä luulen, että tässä ei tunnu enää tossa ihan hirveästi. Mutta on täällä ollut kova ja on tässä kyllä voi olla naama vieläkin. Jos tästä voi vielä näyttää ryytyneemmältä, niin saattaa näyttää, kun ollaan perillä. Täällä me ollaan nyt yhdellä huipulla. Näkyys yhtään. Kebnekaise on takana päin, mutta se on kukaan sinne. Se on niin korkea, ettei sitä... No toi on Kebnekaisee, mutta Se on siitä vielä... siis huippu on vielä Se on vielä way far tosta, mutta sitä ei näy. kusettaa vaan. Jep. Vaikka tuolta muita huippuja näkyy, niin tuossa on aina pilvet. Se on verran korkea. Se huijaa. Luulin, että mä olisin tosi onnellinen, kun mä tuun tuon näin mun kyltin. Ai vitun sekaisin, että mä tiedä edes mistään mitään. Siellä näkyy Fjällsössä, niin me ollaan kyllä aivan loppu. Mä voin myöntää, että mä sattuu kaikkialle. Ihan on vielä kipeänä.
aivan saatanan pierussa kaiken tavalla. Mut on kaasutettu. Mut tuolla se nyt... Me tarvitaan trangia. Ai kun mua sattuu. Nyt mennään. Fiilis tässä on se, että mua sattuu niin paljon jalkoihin, että mä en enää tuomaan sitä, kuinka vitun kipeä mulla on kurkku. Mulla tuli ihan terve. Melkein. Ehkä. Mut nyt on kyllä kaikkensa antanut. Oh. Oi juman kautta. Noniin. 2 tuntia sitten ollaan palattu. Ollaanko? Tunti. En mä tiedä. 10:08 ei se nyt ole kuin puolitoista tuntia. No mikä on fiilis? No, nyt mä pystyn puhumaan jo, mutta en kauhean monisanaisesti. Ihan lopen uupunut olo. Ja edelleen sellainen olo, kun joku polttaisi mun jalkoja siis jonkun liekin heittimen kanssa. Sellaista. Kannattaa kokeilla. Tai sit ei. Tänään sanon, että ei kannata. Nyt on viiniä ja 3 ruokalajin illallinen. Tulipahan tehtyä. Mutta sanoisin, että synnyttäisin helpommalla kaikki 3 lasta peräkkäin. Se olisi ihan ok. Kaikki ne kokemukset olisi helpompi pitää. Huomenta. Huomenta. Nyt on molemmilla semmoinen olo, kun meitä olisi hakattu koko vuorokaus. Mut vittu, että on hyvä fiilis. Mä nukuin koko yön. Toki asentoa sai vaihtaa vähän väliin, kun särkee niin paljon, mutta jumalauta, mä oon nukkunut 3 yötä en nukkunut, nyt mä nukuin. Ja nyt mulla juoksee ajatus toisin kuin eilen. Ja nyt on semmoinen olo, että saatana, että mä oon kiitollinen kropalle, että se kesti eilen. Ja mä oon niin vitun ylpeä meistä. No, kovin muijia. En mä tähän ota. Nyt mä en tarvii enää. Mulla on siis kurkku parempi. Mulla on ollut toinen sierain auki koko yön. Mä oon pystynyt hengittämään suun kautta, ei nenän kautta. Ai räkätään nyt ajattelee, että jos toi muija pystyy tohon, niin se ei niin miten on vittu mahdollista, että tällaisen rääkin jälkeen mä tein semmoisen shokkihoidon. Mä olin aivan 100% varma, että mulla nousee kuume. Ei, mä oon parempi. Mulla on kyllä merkillinen kroppa, täytyy sanoa. Se on se luuliemijauho. Tää on kaiken lääketieteen vastasta, että teet elämässä kovimman treenin kipeänä ja tervehdyt. Aika kova. Mulla ei mitään sanottavaa. Mä oon aivan nyt unessa vielä. Silmät on ehkä muurautunut umpeen, mutta ei mitään väliä. Olo on nyt on voittaja-olo. Eilen ei ollut siis mitään tunteita, koska oli vaan niin loppu, että ei tuntenut enää mitään. Muuta kuin tuskaa. Kello on 7 aamulla. Meidän plääni on ottaa helikopteri 8.45. Rupesi sataa vettä, just toivottavasti se lentää. Ja sataa koko päivän. Jos se ei lennä, niin en tiedä mitä sitten. Ei mennäkään Abiskoon, koska siellä vaan sataa. Me ajetaan suoraan Norjaan, pidetään lepopäivä ja huomenna sitten Rago. Siellä pitäisi olla aurinkoista tai niinku ei ainakaan sataa. No niin. Sormet ristiin, että päästään lennolla, koska mä en täältä kävele. Kävelen, mä tietysti tässä on pakko. Jessus, taas 23 kiloa rinkassa ja toi 19 kilsaa sateessa. Voi sanoa, että ei pahemmin kiinnostele. Ai Jeesus. Kyllä se lentää. Vittu mä lennän sitä vaikka itse, saatana, jos ei se lennä. Kyllä nyt jonkun YouTubesta sen verran katsoo joku video, että yhden helikopterin osaa lentää. Tässä saada vaan kamat kuivas kasaan. Ne on aivan levällään täällä. Yes. Odotaan hommia. Right. Palaamisiin. Heido. Mä vien ton kirinkan tollasena sisälle. Mä katon sit noin tavarat yhteen. Mä vaan tästä täytän tänne omat kamalit nyt. Ja that's it. Helpompi niin.
kuivilla lapaita lisää autolla. Tai kauhean. No niin, sitten mä katsoin, että meillä oli sen näköisiäkin, että tuossa tuli ollut nyrkkeilyseille. Mulla on aamupullat. Hellulle ei maistunut. Hellu ei voi vielä syödä, kun ei Syöttää aamupillerit. Sen aamupala on nyrkillinen lääkkeitä. Ei oo kuin yksi pieni pilleri. Enää ei mene spasipaktia ja mitä nää on? Strepsilsejä. Ei mene mitään kuule kivulääkettäkään tänään. Ai pirun satutunut tissi. Hän on terve tyttö nyt. Keli on ihan jees. Oho, oho. Vähän tihkuttaa vettä, mutta ei pahasti. Hieno keli. tyttöjä kävelee. Ylämäkeä. Juu. Me ollaan elämän ylämäen edelläkävijät. Elämässä menee alamäkeen, mutta onneksi me kävellään ylämäkeen. Se pysyy balanssit. Hei, Kartturi Helene tekee vaan Instagramia ja tultiin 20 kilsaa väärään suuntaan, koska emme mitään reittejä ehtinyt katsoa. Oli muita kiireitä. Niistä päivitykset on tärkeimpiä, mutta ei se mitään. Menettiin Uukäännös ja nyt otetaan vähän
Ei tuu. Tulee koko aika. Oi. Ja Niina ajaa hidasteista vähän lujaa. Tulemme juuri Norjan puolelle. Ihanat lumihuippuset. Parempi kuin ei kuulu millään video. No sä kuulut koko ajan. Seurassamme on myös Sauli. Mä selostan täällä sunkin vähän sekavaa. Me ollaan Norjassa. Kato, heti vaihtuu asfaltti näin. No niinpä, jossain on kato fygyy. Kato, ihan brana asfaltti. Joo, pappa betalar. Niina on oppinut muuten ruotsia tällä reissulla. Kuule, Niina on oppinut tällä reissulla vähän ruotsia lisää. Joo, man talar ju svenska här på Norge också. Kato, mikä asfaltti. Mä tiedän, mä oon ajanut Norjassa. Halo. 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 Nonni. Tulemme sillalle. Lähellä Narvikin kaupunkia. Itse asiassa Narvik näkyy tuolla. Se on iso kaupunki. Tuolla. Teidän pikkupilla vaan. Tästä ei kyllä nyt näe, miten upeat maisemat täällä on. Mikäs se oli? Niin on vaihteet, aivan. Hellun mielestä. Helenen mielestä ei voi tehdä nyt asuntoesittelyä, kun meillä on kamat levällään, mutta mun mielestä just silloin voi. Täällä me ollaan Narvikissa. Meillä on merenranta näkymä. Ei kun merinäköala siis. Siellä näkyy meri. Me ollaan omakotitalon kellarissa, alakerrassa. Tässä eteinen. Toi ovi ei muuten oikeasti mekki. Se on varmaan niin, että se ei ole lukossa kultaseni. Siellä on makualustat kuivumassa. Siellä on yksi ryytynyt muija keräämässä voimia. Korjaa vaatetta, hei. Makuupussi kuivumassa. Makuupussi kuivumassa. Täällä on meidän keittiö. Täällä on kylppäri. Täällä on teltta kuivumassa. Pyykit pyörii. Suihku. Ja vessa. Aika kiva kämppä sanoisin. Olisi kiva olla oikeassa sängyssä. On! On ihan tosi kiva. Äsken käytiin ravintolassa syömässä. Ja siis jos mä saan niinku... Onko toi sun piuha? On. Jos mä sain nukkua ihan yön oikeesti, niin mahtavaa. Eilen tuntui niin hyvältä, että pystyi nukkuu, vaikka särkiä heräsi näin, mutta oikeesti nukahdin ja nukuin. Huomenna me lähdetään Dragon kansallispuistoon. Sinne ajaa... Tää naru on lyhentynyt tuolla kuivausmusta. Tää on niin pitkään, että mä oon tullut työntää sitä jonnekin väliä. Nyt tää ei mene... Pysyykö ne muuten jalassa? Pysyy, seuraprobleema on, että pysyy helposti. Tavallaan mut poistui just ongelma. Liian pitkä naru. Hyvä. Nää on vaan turhaan yhden. Nyt mä aion tehdä tällainen homma. Voi että. Kyllä maistuu. Helena veti jarrut pohjaan ja päätti, että nyt mennään ottaa kuvia. Niin nyt mennään. Ei ehtinyt varoittaa. Hyvä, ettei Otta osunut kojelautaa. Mut nyt on hieno. Niin on nättiä taas. Kuten koko Norja. Siellä on silta, mistä on nyt ajettu jo kahdesti. Lähdettiin Narvikista ajaa kohti Ragun kansallispuistoa. Meillä on matkaa Ragon. Eli Straumenien päin. Tai Straumenissa siinä kupeessa. 4 tuntia, 3,5. Joo, 3,5 jäljellä, ei sitäkään. Joo. Ei oo muuta lisättävää. Vähän väsyttää.
Me odotellaan lossia. Me ollaan menossa minne lie. Ei siellä lukenut mitään. Ei näy lossia. Yksi auto on meidän takana, niin kai me ollaan oikeassa paikassa ja kai se kohta tulee. Jännä, ettei lue mitään, kun ei usein nyt aikataulu. Mä osasin ajaa oikein riville, mä saan numerot, hyvä. En epäile yhtään, että et osaisi 5 laskea. No, ei se ole aina niin helppoa. Mut nyt vaan otellaan. Tekee hyvä tää tauko. Niin, totta. Voisi ottaa eväspaussi. No otetaan. Ennen kuin ne on pilalla. Hello! You pay, you don't have car? Yeah. Thank you. Thank you. Okei, eli ei se ollut mikään automaattinen, kun mennään norjalainen. Paljon se oli? En minä tiedä. Kuha maksoit? Kuka maksoin? Maksako mitä maksaa? Just näin. Meillä on. Mä oletan, että mä menen tälle kaistalle, koska ei toi kaveri mitään sanonut. Ei tekee toimen takana, niin se tekee niin kuin mäkin teen. Se kattoo varmaan musta mallia. Hyvä. Mehän vähän tonne päin. Joo, mä menen, mutta mä en viitti ajaa jokaisen näiden nyppylän päältä. Me ollaan nyt keskellä kaistoi. Joo. Kuilikin meidän pitää mennä. Mut kato, kun tässä mä en viitti ihan... Hän on niin pro tässä kyllä. Noniin. Sitten voidaan lähteä vittu täältä. Oho, sori. Minne oli? Tonne hakee sieltä paikat täältä. Nyt kannattaa ottaa sit takki mukaan tuolla tuuleen, jos mä oon tuolla ulkona. Joo. Käskystä heti. Mm-hmm. Niin on vähän ajaa. Ajaa. Ei nyt halunnut niinku ahdistaa ajaa. Ei herra jumala. Mä sanoin, että joo aja vaan, mut en mä kyllä vittu tiedä, oliko se fiksu. Tää yksi on ihan kuola valuu, kun lennittää niin paljon näissä motkissa. Hirveä. Ajattelin, kun se olisi kunnon iso auto. Sulla on pikku auto, niin eihän tässä Miksi mä pelat tossa levari? Me vedetään. Joo, muut pääsee ohi, kun kyllä nekin varmaan vähän miettii, että jumakauton suomalaiset on kyllä ihan onnettomia kuskeja. Levähdysalueelle pysähdyttiin nuorten Täältä menee aika paljon autoja ohi, kun niin on vähän körötellyt. No ei, me tultiin lautalta, niin kai niitä nyt on. Me tultiin ekoina ulos. Se oli ehkä pieni virhe siltä, joka päästi meidät pihalle. Jos tuli vissiin itse ajaa. Puoli tuntia merille ja rupeaa iskeä reissuväsymys. Molemmat haukottelee. Ole hiljaisia tyttöjä. Jep. Nyt päästään taas käveleen, niin ehkä siinä piristyy. Ihan varmaan näillä kippelijaloilla. No hyvä se tekee sen. Tekee. Jos pääsis uimaan vaikka tänään. Se piristää sen. Nyt mä oon kyllä niin väsynyt. Nää vuoret kainaa jaksa hämmästyttää. Tai hienoahan tää on, mutta... Tää on niin tyhjä. Ei jaksa ajatella enää mitään. Puoli tuntia niin me ollaan perillä. Aurinko paistaa. Tuo on kyllä aika tumman näköistä. Ei aurinko paistaa. Kiina siitä koholtaa pois. Illalla se saa vettä, mutta ei vielä. Eikä vuorista sieltä voi ennustaa. Siinä olikin 2,5 tonnia painoraja. Nyt tää niinku sanoo, että olet perillä. Mihin hittaan me voidaan auto jättää? Tossa oli pysäköintikielletty merkki tossa. Tohon juureen ei saanut pysäköidä. Olisiko pitää laittaa vielä eteenpäin? Sitten kuitenkin. Mikä sä kattoo täältä? Mm. Mistä se reitti niin lähtee pakoon? Eikö se pitäisi olla tosta? Luulisin, että täällä on jotain kylttejä. Ei, sitä mä just ihmettelen.
Mä kuitenkin tuolla luki, että täällä päin on Tässä et pääse kylkään. Pääset tossa kääntyy. Pääsit. Joo, pääsen. Helposti pääsen, mut joo. Jei! Nyt me lähdetään. Tuossa tulee... Eilen ne valinnut tällaisen reitin, missä tulee heti alkuun tällainen luulos pois mäki. Ja kun pohkeet ei olisi tarpeeksi ajalla, niin taas noustaan. Mut vaan reilu kilsa. Ei paha. Ai noustaa reilu kilsa. Mitäs sanoit? 1000? Niin 1400 tai jostain oikea suunta. Jos on toinen suunta, niin tää on 1700 nousua. Katsotaan. Se on mitään. Pitäisikö laittaa kellon päälle? Pitäis. Saadaan kilsat. No niin, nyt mä jaksan enempää nousta. Me tultiin nyt jo 3 askelta tätä ylämäkeä. Onhan se jo. No niin. Hei, nyt ei pysty. Nyt. Ei kun. Niin perkele. Ja mä en ottanut niitä satana sauvoja nyt. Ei paha. Mutta nyt keskitytään kävelle. Ottaa askelia. Heidop! Mä tuun hakemaan. Ai apua. Kello on 4:15 illalla ja me ei olla syöty tänään mitään. Paitsi aamupala ja välipalaleivät ja karkki. Karkki ja suklaata. Hyvin menee. Vedetään taas kyllä niin miinuskaloreilla, että lähdettiin vaeltaa aamupalalla. Ei ole mitään järkeä tässä touhussa, mutta se nyt ei yllätä ketään. Se on sellaista välillä. Onneksi Hellu hoitaa meidän vesihuollon. Paitsi että hän tulee tyhjien vesipullojen kanssa takas. Nättiä on. Mä en muuten punaisia merkkejä. En oo seurannut. Niinpä. Mutta tässä Vaan mieleen. menee polku. Joo, en mä sitä epäilytkään. Lähinnä sitä, että mennäänkö sitä oikein sen suuntaan. Tuolla on punainen. Mennään. Missä sä oot kaukana? Siellä. Mut meinaa olla vähän nälkä jo. Oi. No se on hyvä, että sulla ei. Mut vai vois hyvä syödä, kun mä sen tiedän. No, Otetaanhan paussi johonkin kohtaan. niin luvalla voisit syödä ja miettiä, että Mut kun ei tiedä missä se tupa on. Häh? Ei tiedä missä se tupa on. Joo. Se selvii. Pystyy periaatteessa ehkä selvittämään. Luottavaisin mielin. Me löydettiin tupa. Me löydettiin. Mä en kestä. Täällä ei oo ketään. Nyt se taas itkee. Mä en kestä. Vaikea. Kato, täällä voi tehdä sisäruokaa. No mä oon niin kuule kaasuissa, että mä oon No kai nyt. tunteet pinnassa. Mä oon kävellyt hänen perässä 8 kilsaa. Hän on vaan piereskellyt koko matkan. Se on ihme, jos vähän. Näitä. Silmät valvesi.
tässä mökissä kahdestaan. Voi olla, ettei tulla pois selvitä täältä enää. Mä olisin sanoa, että voi olla, ettei tulla toiste. Voi hyvin olla. Voi olla sekin. Täällä on kamiina, ei kyllä tarvita sitä. Ei tarvita sitä. Tässä lukee. Please take off your shoes. Niin. What the fucking hell. Niin mä sanoin. Ei siinä kyllä lukenut ihan sitä, mutta... Mulla oikeesti silmät vuotaa, kun kaasutettu. Tällaiset gurmeet meillä on täällä. Syödään oikeista astioista. Lohipastaa, aika jees. Tonnikalapastaa on muuten hyvä. Kiitos, Järvestä ei saanut lohtaa, olen pahoillani. Hän kävi kalastaa tässä ohi menne. Kyllä kelpaa, vitsi. Oi. Nyt me ruvetaan syömään. Lidokainin silmää. Mulla turpaa nyt silmä umpeen. Eikä Hellu ole silmätippoja ottanut mukaan. Tai siis me otin ne nimenomaan pois sieltä, koska ne oli vanhoja. Ei hän ole varautunut mihinkään. Hänellä on lidokainit, silokainit ja adrenaliinit, mutta ei ole silmätippoja. Mut lidokainia voi aina laittaa silmään. Saadaan puudutettua se kyllä. Joo, kyllä me jättää keksitään. Vasivaktia on. Kyllä mä yhdellä silmällä pärjään. No niin, Helenellä on suunnitelma. Niin on. Meillä on keittosuolaa ja meillä on ruiskua. Ja meillä on kaikkea muutakin. Mutta nämä riittää tähän hätään, koska me laitetaan tähän ruiskuun, me laitetaan keittosuolaa. Me laitetaan sinne myös Niinan piilari sisälle, jossa se pysyy kosteena ja puhtaana, taas steriili. Ja me tästä samalla steriiliä keittosuolaa tiputan Niinan silmään tänään ja huomenna. Ja niin me toivotaan, että se putsaa vähän sitä pöpöä sieltä. Ettei tule silmätulehus pahemmaksi. Siinä on kunnon MacGyveri kyllä. Mä oon perantanut lapsen silmätulehuksen tissimaidollakin, mutta sori, nyt ei juossu. Ei siirtoa. Ei irtoa. Sitten on vähän aikaa, mitä on viimeksi tarvittu. Mut joo, sillä mä oon saanut silmätulehuksen parannettua. Se oikeesti auttaa siihen. Joo. Mut sitä vaihtoehtoa ei ole. Noniin. No nyt olis lettuja vuoro. Autio tuvassa. Saimme saksalaista seuraa ja nyt tulee lettuja. Aika moista. Mitähän? Okay, will you make a photo? Yes, of course. Siellä Hellunderus paistaa meille iltaletut. Eka lens lattialle, Niina söi sen silti. Totta kai. Niina on biojäteasti ja kaikki menee lattian kautta vaikka. That's the advantage for a tent. That's just Maybe it was only one. What? Maybe it was only one. It was the only one. No, there was at least 3. Okay, so 2 left. Here is one. I didn't You get know it? if I catch. I don't know. It was on my ear, so I slapped myself. I don't know. Oh, Ei, tässä se on. No, I didn't catch it. That's a good entertainment, huh? Yeah, of course. One kind of reality show. But there are a lot already dead flies here, so Yeah, have been some other hunters too. I'm not the first one make the sport here. Hyvää huomenta. Kello on 6 aamulla. Rakun kansallispuistossa. On se vielä vähän turvaksissa. Eikö herra jumala. Sellaista.
Kello on 6 aamulla. Mä lähdin hakee vettä. Hellu tekee tuolla meille aamupalaa. Tänään olisi tarkoitus kävellä 15 kilsaa ja sitten lähteä ajaa kohti kotia. Täällä on niin nätti tää lampi. Musta tuntuu, että mä oon purassut kieleenkin. Vähän jalat tökkönä. Nyt mä rupeen suodattaa vettä. Jotain vielä näkee. Ei paljon. Onko tää niin silmään käytös? Moro! Lettu aamupala. Puuroja, lettua. Paremmat pöperöt kuin kotona. Ja kananmunauri. Sekin vielä. Ja luulientä. No, mä nukuin hyvin. Oli ihana saada, ihana lähteä tuolle rauhassa, ei tarvitse kontata teltasta. Oli jees. Vaan kun saatiinkin yksi saksalainen seuramies. Joka olisi tarjonnut meille vodkaa, mutta kun meidän piti saakka kerran nukkua. Ei ruvuttu juomaan vodkaa. Mä olisin kyllä skipannut ilman, mutta sä olisit ottanut. Mä olisin tietenkin ottanut, jos olet tämmönen aikataulu. Wow. Kyllähän nyt ihan kohteliaisuutta, kun me tarjottiin sille lettuja, niin hän olisi totta kai mä olisin hänen vodkat juonut. Vodkat juodu. Vodka juodu. Hell yeah. Mutta nää on vikat kävelykilsat nyt. Jep. Lähtee tästä. Sarttaa tästä. Ja suosit narutaan oikein. Aha. Hän on pitkä. Sieltähän tallustellaan. Melkoista nousua ja laskua ollut. Jep. Eikä mitään helppoa nousua, vaan sellaista kiipeilyä. Ja kerran käytiin kyllä niin reunalla, että Olisi ollut siistikin ottaa siitä. mua vähän jännitti. Siitä oli varmaan ei nyt kilsan pudotus, mutta satoja metrejä. Joo, no. No joo, ainakin 50 metriä. No ehkä 100. Sen verran kuitenkin, että olisi tullut iso pipi. Ja me oltiin niin kuin metrin päässä siitä reunasta. Olihan siitä sit aika paljon pudotusta. Oli. Mut ihan sama 50 tai 100, niin yhtä huonosti siinä käy. Siinä kun oot 20 kilon rinkankaan. Tasapaino ei ole ehkä niin. Sä oot saatana kuin tiilis, Niin. kun sä tulet sieltä. Ei, mutta se, että se sun... Tai oikeastaan semmonen kypsä luumu, siinä käy samanlaisille. Tai Niin. vesimeloni. Mut siinä kun horjut reunalla sen rinkankaan, niin ei ole ehkä ihan silleen varmin olo. Mutta nyt olisi kilsa vielä tonne vesiputoukselle ja sitten syödään siellä. Mitähän se kello on? 2,5 tuntia me ollaan kävelty. Mut upea on. Hienoin paikka, missä on käynyt. Niin kansallispuisto. Niin. Ne paremmat maisemat täällä on kuin Kebnen huipulta. Niin. Tai on siellä varmaan hyvät maisemat, mutta me ei vaan nähty niitä. Sellaista. Nälkä rupeaa olemaan. Se on taas mietintätauko. Tuumaustauko. What we should do. What you gonna do? What you gonna do when I come for you? Bad boys. What you gonna do? No tossa on seuraava. Tosta me ei päästä ylös. Kato taas tollanen kaveri. Kato. Kaverit hei. Ne oli pieniä kavereita, ne oli lapsia. Se oli isompi. Aivan niin. Ja kyllä mä sanoisin, että se toinen on tuo kivien takana. Sä saat videolle nyt kun se, kato tuolla se
Ei tai kivellä sitä. Oh, joo. No kyllä se sit lähtee. Ai se on sun päävaro! Mitä helvettiä? Siinä on oranssimerkki. Sen mä näin. Seuraavaa mä etin sätit lintuun. Polku tos menee. Luotetaan siitä. Tää ylöspäin on kyllä mulle parempi. Mä menen niinku ylöspäin reverse. Reverse, pers edellä. Sä oot niin hauska. No just se. Meillä on lounaspaussi, käytiin uimassa äsken. Vesi oli samperin kylmää vieläkin paleltaa. Otit ruokaa ja matka jatkuu sit. Sit se on siinä. Sitten se on siinä. Tää reissu. Tuolla me käytiin uimassa. Ihan turkaisia vettä. Siellä on meidän kokki. Vähän niinku äitien tekemään. Yhtä hyvää. Noniin. Reitti on ihan silkkaa paskavelliä. Mitä se on ollut? 2 kilsaa. Molemmat on mennyt nilkkoihin saakka. Nivelrikko polvia jomot särkee kivasti ja jalkapohjaa paittaa. Noniin. Ja Niina reväytti etureiden. Joo. Tuntuu hyvältä. Tää on nää viimeisten kilsojen onnen ja ilon. Voit sä matkanjohtajana nyt näyttää meille reitin? Joo, totta kai. Kyllä. Tää on Via Dolorosa. No sitä kyllä on. Mistä vittu sä... Anteeksi kirosana. Näin luki reittisuunnitelma. Että mulla on sukat märät ja kurassa. Terve! No niin. Täällä on tämmönen Eile Edit lavalla vaan vammaiset naiset maailmalla. Siellä könkkää yksi ja kameran toisella puolella toinen. Hyvin menee, mutta menkää. Me toivotaan, että olisi enää 4 kilsaa tonne tielle ja siitä 2 kilsaa autolle. Mutta katsotaan, mitä se sitten todellisuudessa on. Sitä me vielä tiedä. Tämmöistä lepikkoa, hyvin mutasta lepikkoa ja hitaasti nyt köpötellään. Näin, viimeiset tunnelmat ei ole kauhean juhlavat. Me haetaan vähän jännitystä tähän elämään ja peruutetaan tää mäki. Koska hellun polvet ja koska mun etureisiin. Mut Hellinellä oli ratkaisu kaikkeen. Niin kuin se lupas, kun me lähdettiin reissuun. Se keksii kaikkea ratkaisun. Ai vitsi. Siellä hän peruuttaa. Nyt kun joku kävelee sieltä ylämäkeen, niin näkee vaan hellun perseen. No niin, mäkin käännyn. Heido. En tiedä mitä tästä tapahtuu. Mä luulen, että meidän on aika nyt lähteä ajelemaan kotiin. Se on hirveä vauhti. Hän on niin hyvä tässä. Mä luulin, että mä menen kovaa, mutta noi tyypit, jotka käveli etuperin, ne tuli aika paljon kovaa. Mehän kävellään takaperin tää mäki alas. Senkään niin kovaa kuin mä luulin. Koska sattuu niin sikana muuten. Oi voi. Oi voi. Sanoppa muuta. Mä saan ne tekonivet. Mä haluun kotiin täältä. Joo, mäkin. No niin. Mä oon perillä.
tai olemme molemmat, mutta Niina lähti just hakemaan autoa, heitettiin reput, rinkat tähän, se hakee auto, joka on 2 kilsan päässä. Viimeiset 2 kilsaa varmaan niin ollaan tultu takaperin, koska se on ollut pelkkää alamäkeä ja molemmilla on niin Niina reväytti tosiaan sen jalan ja mulla on nämä polvet jo niin klesanaa, että ei näillä kävellä kuin takaperin. Että täytyy sanoa, että tää on ihan todella hyvä aika lähteä kotiin täältä. Nyt mä ajan niin pitkään tänään iltaan, kun jaksetaan ja katsotaan joku yöpaikka. Lyhennetään vähän huomiselta kilsoja, koska muuten meillä tulisi joku 18 tuntia ajamista. Lyhennetään sitä sen verran, kun ehditään. Mutta meidän haikit on nyt haikattu ja luojan kiitos tällä erää näin.